Voi hyvänen aika, älä viitsi. Kuunteles näitä ääniä. Lopeta tuo heti. Pelästytä sen. Okei, lopetan. Mikä vialla? Eikö halua nähdä meitä? Mitä tapahtuu? Paula, Paula, katsohan. Pian näet tosi erityisen eläimen. Katsohan laatikkoon. Miksi se on niin erityinen? Pelaako se futista? Otus ei tule ulos. Se on niin itsepäinen. Hei! Vau. Oi. Jos haluat tätä, niin tulepas ulos. Miksi se on valkoinen? Se on albino gorilla. Ainoa laatuaan koko maailmassa. Ja nyt se on täällä. Mistä se tuli? Afrikan Guineasta. Tiedämme siitä vain sen, että poloisen äiti kuoli ja eräänä päivänä metsästäjä vei sen Afrikan maatilallemme. Älä sure. Siitä huolehditaan eläintarhassa. Viidakossa se olisi vaarassa valkoisen turkkinsa takia. Mitä se tekee täällä meillä? Kuules Paula, kultaseni. Meidän pitää auttaa sitä pääsemään yli kaikista kokemistaan karmeuksista. Niin. Ja se asuu meillä 5 kuukautta. Onpa sepö. Voi. Onko sillä nimeä? Nfungungi. Mikä? Se tarkoittaa valkoista gorillaa. No onpa tylsä. Keksin paremman nimen. Miten kävi? Älä yhtään pelkää. Oh, Tuoma poika! Tiedän sulle nimen. Sinä olet Pyry.